Joo, mitä vittua? Nyt on tossa tuo kirja, ja sitten mitä? Mä jään tänne. Hyi vittu, siihen tuli jotain tekstiä. Hyi vittu, mitä? Älä laita. Mikä toi on? Ei vittu vittu. Hyi vittu! Teemu! Mitä? Mikä se on? Mikä se on? Mikä se on? Missä se on? Eikö sä nähnyt? Mä kuulin vaan, mä olin ihan vittu paskat Eikö housussa. sä nähnyt? En mä nähnyt mitään, kun se mulla ei oo vahva. Tässä vittu seisoo joku pikkulapsi. Tässä Hyi näin. vittu. Tässä seisoi pieni lapsi. Tässä seisoi. Hyi vittu. Ota siitä. Jatketaan ensi striimissä. Kirja on nyt kirjoitettu, Teemu, näytä siihen valo. No vittu Miks täällä höyryää? Laita ne vittu valot päälle, vittu! Se on tossa noin, se on sun vieressä, se on tossa! Kuolitko? Kuolitteko? Kuolitteko? Mitä? Vittua! Jätän uppoavan laivan loppu.